Kiitos, arvoisa puhemies! Tässä on meillä lakivaliokunnalla melkoinen pähkinä purtavaksi, koska kaikki me olemme yhtä mieltä siitä, ihan joka ikinen varmasti täällä, että oikeudenkäyntikulut ovat kasvaneet ja kynnys oikeuteen menemiseksi on kaikille osapuolille haasteellista, niin sille, joka lähtee hakemaan oikeutta, tai sille, joka joutuu oikeudenkäynnin osapuoleksi siksi, että toinen esittää vaatimuksia. Siinä voi olla kysymys talokaupasta, vahingonkorvauksesta, vuokrasaatavista, velkomussaatavista, hyvin monenlaisista asioista, joissa faktat voivat kummallakin osapuolella olla hyvin toisen näköiset. Täällä puhuttu, esimerkiksi ministeri toi esille sen, että oikeusturvan saatavuus ja kuluriskin alentaminen on hallitusohjelman kirjaus, ja se on erittäin kannatettava, mutta kyllä täytyy henkilökohtaisesti sanoa, että olen samaa mieltä kuin aika paljon täältä oikeuslaitoksista, tuomioistuinvirastosta, lakimiesliitosta on tullut vastaukseksi, että kun tämä ei yhtään alenna niitä oikeudenkäyntikuluja. Hallituksen esityksessä todetaan, että ehdotus merkitsisi sitä, että voittaneen asianosaisen omat oikeudenkäyntikulut jäisivät tämänhetkistä useammassa riita-asiassa kokonaan tai osittain hänen vastattavakseen, huolimatta siitä, että tuomioistuin on katsonut hänen olevan asiassa oikeassa. Eli joudun oikeudenkäyntikuluun tai oikeudenkäynnin kohteeksi, joku vaikka ilmoittaa, että teit sitä tai tätä, aiheutit minulle vahingoksi, voitan täysin sen jutun. Ja voin silti joutua korvausvastuuseen. Jos ymmärsin oikein, niin täällä lähdettiin siitä, että tuomioistuimen pitäisi alkaa miettimään pienituloisuutta. En tiedä, onko tämmöistä ollut aikaisemmin, että tuomioistuin miettii vastapuolen pienituloisuutta. Ja sitten lähdetään ihan kuin siitä, että se vastaaja, oikeudenkäynnin toinen osapuoli on aina joku rikas. Hänhän voi olla aivan yhtä vähävarainen. Ja en oikein nyt ymmärrä, miten tämä vastaa siihen ongelmaan. Ja niin kuin esimerkiksi, siis mä en tiedä kuinka hyvin nyt tässä on ministeri tutustunut tähän lausuntopalautteeseen, mutta täältä tulee erittäin vahvaa viestiä siitä kokonaisuudistuksen tarpeesta. Ja jos minä saisin päättää, niin tämä näyttää vähän sellaiselta esitykseltä, että tässä on haluttu jotenkin tuoda, niin kuin edustaja Rantanen toi esille, niin jotakin, että yritetään miettiä, mitä voitaisiin tehdä, mutta tämä kevennetty menettely, josta täällä puhuttiin, en tiedä, mitä sillä haetaan, niin se voisi olla yksi ratkaisu. Ja edustaja Mäkelä toi erilaisia työkaluja esille sinne prosessin sisälle, sovittelu ja muuta. Et jotenkin tämä ei niin kuin ainakaan minun oikeustajuni sovi se, että oikeassa oleva maksaa toisen oikeudenkäyntikuluja, kun ei pienene yhtään. Et täällä oli joitakin puheenvuoroja, että kun puhuttiin siitä, että ei uskalla mennä oikeuteen, kun ei tiedä kuluista, ja sitten oikeudenkäyntikulujen pitää laskea, kun se kululasku ei tällä laske yhtään. Ja mennään tiedä sitten, täällä oli sivulla 13, puhuttiin vielä siitä, että pykälä mahdollistaisi jatkossa kuluvastuun kohtuullistamisen myös silloin, kun hävinnyt asianosaisen on myöntänyt vastapuolen oikeudenkäyntikulut määrältään oikeaksi. Yleensähän se edellyttää tämmöisissä kohtuullistamistilanteissakin, että pitäisi jollain lailla paljoksua niitä oikeudenkäyntikuluja. En tiedä, mitä tällä haetaan, mutta meillä on kyllä haasteellinen kuuleminen siellä edessä. Ja tässä vaiheessa kyllä hyvin vahvasti näyttää siltä, että tähän ongelmaan, eli valtaviin oikeudenkäyntikuluihin, tällä ei kyllä oikein isketä, että tämä menee hippasen ohi. Kiitos. Kiitoksia. Minusta Laukkanen, olkaa hyvä.